No niin, eli mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, miten tehdä näitä turvalonkeroa mustekaloja, kun mun kaveri pyyti minua opettamaan, miten tämmöinen tehtäisiin, mutta se asuu ihan toisessa kaupungissa ja enkä mä oikein osaa viestitelle neuvoa tai puhelimessa muutenkaan, niin ajattelin, että helpoin tapa neuvoa semmoista, joka ei osaa virkata tekemään tämmöinen, on tekemällä video. Eli se kaveri ei ole koskaan virkannut tai koskenutkaan käsitöihin, niin tämä ohje on silleen tosi huolellisesti selitetty ja videosta tulee varmaan aika pitkä. Tässä se on pitkä, että koittakaa kestää, jos osaatte kuitenkin perussilmukat, kun opetan tässä ketjusilmukasta kaikki lähtien. Kuitenkin, mutta tässä nyt on nämä tarvikkeet, eli ihan perusparsinneulasakset, sitten virkkuukoukut riippuen mitä lankaa käytät. Mä käytän näihin keskosille meneviin, käytän joko tätä Schachenmayerin kataniaa tai Dropsin muskattia. Tää Drops on vähän paksumpaa kuin tuo katania, mutta esim. Tästä huomaat, että tää on tehty tuolla Dropsin langalla, muskatilla. Ja ei niillä nyt niin suurta koko eroa, tää on vähän pienempi. Ja tää on tehty tuolla katanialla. Kummassakin käytin 2,5 millin virkkuukoukkua. Ja sitten siinä ohjeessa on suositeltavaa, että silmiin käyttäisi myös pikkusen pienempää, mutta mä tein ne samalla. Ja ihan hyvät niistä tuli. Ja mitäs tietenkin tätä askarteluvanua. Tämähän on ihan samaa tavaraa kuin tyynyissä, niin ei tarvitse kallilla ostaa askartelun liikkeestä, kun voi esimerkiksi Ikeasta tai Jyskistä tai vastaavasta paikasta käydä ostaa ihan 2 euron tyynyn ja käyttää sitä vanua. Tietenkään käytettyä tyynyä ei kannata käyttää, kun niissä on ties mitään pölypunkkeja ja hilsettä, niin ne ei varmaan kovin hyvää tee sille keskoselle. Tämä on jo se, minkä tein. Itse asiassa mä kuvasin jo tämän tekemisen. Tämmönen siitä tuli. Tein tämmöisestä paksusta langasta. Ihan vaan, että erottaa kamerasta paremmin mitä tein. Jos tämmöisellä pikkusella nyhräisi, niin ei niin hyvin selvää saisi. No niin, aloitetaan tämän tekeminen. Eli ota tämä lanka kärästä ja sitten tämä häntäpää. Niin jätä tänne tämmönen pieni häntä, että sä voit päätellä työn. Ja sitten mä käytän tätä loppuhäntää tai tätä häntää myös kerroksen merkitsemiseen aina. Siihen voi käyttää tietenkin myös eri väristä lankaa ja sitten se voi ottaa lopulta pois, kun muuten se näkyy hieman tässä työssä, kuten vaikka tässäkin näkyy vähän tuossa, missä kohti se nyt onkaan. Aika huomaamaton se on, mutta vähän saattaa näkyä se kerroksen vaihtumiskohta, jos se merkitsee tuolla samalla langalla, millä tekeekin. Niin. Eli missä se langanpää nyt onkaan? Tuossa. Ota se langanpää tälle. Tätä häntäpää on tässä etusormen etupuolella. Sitten vaan kiepsauta se lanka tämän sormen ympäri. Näin. Eli nyt kun sulla on tämän näköinen viritelmä, niin työnnä tämä koukku tästä sormella olevan kiepsukan alta. Sitten tää on se kerältä tuleva lanka. Niin kiepsauta koukku tälleen, että tuo lanka tulee tuohon koukulle. Sitten vedä tämä koukulla oleva lanka tämän lenkin läpi. Näin. Sitten uudestaan teet tälleen, että kierrä lanka tähän koukulle ja vedä uudestaan tämä lanka tuossa koukulla jo valmiiksi olevan silmukan läpi. Niin sitten sulle syntyy tämmönen kiva, mikäli taika-aloitusjuttu, että tätä voi sitten tarpeen mukaan kiristellä ja löysentää. Ja nyt me tehdään tähän alkuympyrään 6 kiinteitä silmukkaa. Ja tämä koko mustekala melkeinpä koostuu pelkästään kiinteistä silmukoista, muistaakseni, ja vähän tuohon
tulee niihin lonkeroihin ketjusilmukoita, että ne on kummatkin tosi helppoja. Tää on helppo ja nopea tehdä. Tää varmaan, en tiedä, puolessa tunnissa tekee tämmöisen yhden mustekalan. Sitten, kun sulla on tämä, niin työnnä koukku tästä tämän alkuympyrän läpi, näin. Ota tämä kerästä tuleva lanka tähän koukulle, näin. Kun tulee vähän lähemmäs. Ja vedä se tästä ympyrän läpi. Nyt sulla on 2 tämmöistä lenkkiä tässä koukulla. Ota lanka uudestaan tähän ympärille ja vedä kummankin näistä läpi. Siinä on sun eka kiinteä silmukka. Tämä tässä. Näitä tehdään 6 tähän aloitusympyrään, eli uudestaan sama homma. Koukku ympyrän läpi, kierrät langan koukulle, vedät koukun ympyrän läpi. Nyt sulla on taas 2 näitä lenkkejä tässä koukulla. Vedät tai kierrät langan uudestaan koukulle ja nyt taas vedät kerralla kummankin tuon lenkin läpi. Ja siinä on toinen kiinteä silmukka, 3, eli lanka ympyrän läpi, koukku ympyrän läpi, lanka koukulle, vedä koukku takaisin ympyrästä tänne. Ja nyt on taas 2 näitä, kierrä lanka koukulle ja kerralla kummankin läpi. Nyt siinä on 3 kiinteätä silmukkaa. Näitä tehdään yhteensä 6 tähän. Eli mä teen vähän hidastetusti, niin voit seurata mukaan. Jokos niitä on? 1, 2, 3, 5, vielä 1. Eli tämä on se viimeinen kiinteä silmukka tähän. Näin. Kuten nyt näkyy, ne silmukat on, tätä koukulla olevaa lenkkiä ei lasketa silmukaksi. Niin kuten näkyy, täältä tämän toisen koukun. No tästä näkyy, että tässä on 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 kiinteitä silmukkaa. Niin nyt kun sä oot ne tehnyt, niin ota tästä häntälangasta kiinni, mikä ei tule kerästä, ja kiskase. Niin sitten se sulkee tuon reiän ja tekee siitä tämmöisen kivan aloituksen. Tästä sitten tulee tämän töykän päälaki, eli me tehtiin just tämä keskiosa kohta tuosta. Nyt sitten vielä tämä, että tämä kerroksen merkitseminen, eli tämä oli nyt tämä viimeisin silmukka. Niin mä tykkään käyttää aina tätä häntälankaa tuon kerroksen merkitsemiseen. Ja se jää pikkusen tosiaan näkyviin, eli jos sä et halua, että tämä näkyy ollenkaan siitä valmista työstä, niin sä voit ottaa esimerkiksi täältä jotain toista lankaa, leikata siitä pätkän ja merkitä sillä aina tuon kerroksen vaihtumiskohan, mutta mun mielestä se on aina niin, ei se kuitenkaan sitä valmista työstä niin kovin paljon näy. Eli tämä oli tämä viimeisin silmukka, mikä me tehtiin, eli tämän kerroksen viimeinen silmukka. Työnnä koukku vaikka tuosta yhdestä läpi. Ota tämä häntälanka, eli ei kerästä tuleva lanka, koukulle ja näkyykö sitä? Vedä tämä koko häntä tästä läpi. Nyt sulla on sitä aina merkki siinä, että missä kohti kerros vaihtuu, niin ei tarvi laskea niitä silmukoita, että tällä kerroksella pitää tehdä 14 ja silleen. Eli nyt tehdään toinen kerros ja virkataan 2 näitä kiinteitä silmukoita jokaiseen näistä silmukoista. Eli silloin se työ lähtee levenemään, kun me lisätään niitä silmukoita. Niin voit vaikka tästä laskea, mikä se eka silmukka onkaan, että laske tästä 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli tämä tässä on se meidän eka kiinteä silmukka. Niin työnnä tämä koukku siitä silmukan läpi. Pitää vähän keskittyä katsoa tästä kamera yli. Vähän vaikeeta. Näin. Huomaat, että siitä tulee sitten, tällä silmukalla on tämmönen etulenkki ja takalenkki. Niin työnnä puikko
kummankin noista lenkeistä läpi. Eli nyt siinä näyttää, että ihan kun siinä olisi 2 tuommoista silmukkaa. Sitten ihan normaalisti se kiinteä silmukka, eli lanka koukulle, vedä lanka näiden läpi, lanka uudestaan koukulle ja vedä 2 jäljellä olevan silmukan läpi. Ja sitten se lisäys tehdään silleen, että tehdään vain toinen normaali kiinteä silmukka tähän samaan silmukkaan, eli ei vielä siirrytä tuonne toiseen seuraavaan, vaan katsot, että tähän me tehtiin nyt tuo eka, niin me tehdään siihen toinen samanlainen. Sitten tämän kerroksen jälkeen näitä silmukoita pitäisi olla 12. Sä voit aina lopussa laskea työssä olevaiden silmukoiden määrä, jos et ole varma, että ootko tehnyt virheitä. Kuten nyt näkyy, niin sitä yhdestä silmukasta tuli 2 ja työ alkaa levenemään. Niin tätä tehdään nyt koko kerroksen loppuun. Eli jokaisen kiinteästä silmukosta teet 2 uutta kiinteitä silmukkaa. Näin. Siihen tehtiin 2. Mennään taas seuraavaan. Se seuraava on tuo. Työnnetään koukku, lanka koukulle, vedetään koukku, uudestaan koukulle ja kummankin läpi. Sitten sille kaveri samaan silmukkaan, noin. Siirrytään taas seuraavaan. Hirmu vaikea, kun pitää koko ajan yrittää katsoa tästä kameran kautta, että pysyn ruudussa eikä tuo tarkenna tuonne taustalle. Minäpä näytän nyt tämän koko kerroksen. Tästä näkyy, että nyt ollaan tässä viimeisen silmukan kohdalla, mistä tulee tää lanka. Eli se on edellisen kerroksen viimeinen silmukka ja siihenkin tehdään 2 nyt näitä. Noin. Ensimmäinen ja toinen. Ja siinä oli se toinen kerros. Sitten taas otetaan tämä merkkilanka täältä. Näin työnnetään tuosta silmukan läpi. Otetaan häntälanka ja vedetään häntälanka tuosta kokonaan läpi. Sitten jos luulet, että teit virheen tai et laskenut noita silmukoita oikein, niin sä voit aina varmistaa kerroksen lopussa, että tämän kerroksen lopussa pitäisi nyt olla 12 silmukkaa. Niin lasketaan. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nyt tehdään niin, että tehdään 1 normaali kiinteä silmukka tähän silmukkaan, eli ei tehdä 2, eli ei tehdä lisäystä. Nyt näytän näin, että työnnä lanka noiden kummankin lenkin läpi. Ja kun puikko työnnä niiden läpi, ota lanka koukulle, vedä koukku silmukoiden läpi ja taas. Nyt mä enää yksinkertaisesti tälleen selitä, että miten tämä kiinteä silmukka tehdään. Että jos et vielä osaa, niin kato vaikka kelaa vähän taaksepäin, niin onnistuu nopeammin tämä tekeminen. Eli nyt tehtiin tähän silmukkaan 1 kiinteä silmukka ja seuraavaan tehdään taas 2. Eli nyt se taas levenee tämä työ, mutta ei niin äkkiä kuin jos tekisi jokaisen silmukkaan 2. Eli tuohon tein nyt 2 silmukkaa, kuten edellisellä kerroksella tein koko kierroksen ajan. Ja sitten taas loppukerros tehdään näin, että 1 normaali. Eli tähän tehdään vain 1 kiinteä silmukka. Ja sitten sen jälkeen tehdään 2 samaan. Eli joka toinen on tuommoinen normaali ja joka toinen on lisäys. Tuohon teen taas 2. Sitten teen 1 normaalin ja tähän taas 2 koko kerroksen loppuun. Nyt ollaan taas tässä viimeisen silmukan kohdalla. Ja se nyt sattuu olemaan. Yleensä se viimeinen on sillä, että jos tehdään lisäyksiä samalla kerroksella silleen säännöllisesti koko kerroksen ajan, niin yleensä se viimeinenkin on se lisäys silmukka. Tähän tehdään taas 2.
Otetaan tämä häntälanka täältä merkiksi, että nyt se ei meinannut tulla. Merkiksi, että missä loppuu kerros. Ja siirrytään seuraavalle kerrokselle. Ja nyt neljännen kerroksella on silleen samanlainen kuin äskinen kerros, mutta tehdään 2 normaalia kiinteitä silmukkaa. Eli 2 kertaa tälleen, että 1 jokaiseen ja sitten tehdään lisäys. Eli tähän taas 2 silmukkaa samaa, kiinteitä silmukoita samaa. Tätä taas koko kerroksen loppuun, eli 2 normaalia silmukkaa, kiinteitä silmukoita. Ja sitten lisäys, eli 2 samaan. Noin. Ja tätä koko kerros loppuu. Ja taas on koko kerros tehty. Muista aina ottaa tämä kerroksen merkitsemislanka ja vetää se viimeisen silmukan läpi. Sitten ollaan jo 5. kerroksella ja tällä koko kerros tehdään tätä, että 1 kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan, eli ei tehdä mitään lisäyksiä. Tämä on siis tämmönen helppo kerros. Ja tätä koko kerroksen loppuun asti. Nyt mä oon taas koko kerroksen tehnyt, merkinnyt viimeisen silmukan. Ja nyt 6. kerroksella tehdään ihan kuten ennenkin, eli 3 kiinteätä silmukkaa, lisäys, 3 kiinteätä silmukkaa, lisäys, 3 kiinteätä silmukkaa, lisäys koko kerroksen loppu. Eli 1, 2, 3 ja sitten lisäys, eli samaan silmukkaan tehdään 2 näitä kiinteitä silmukoita. Ja tätä nyt koko kerros loppuu. 2 ja 3 ja lisäys. Ja tuota nyt kerros loppuu. Oho, no niin, nyt ollaan taas viimeisen silmukan kohdalla. Teen tähän 2 näitä kiinteitä silmukoita. Merkitsen kerroksen loppumiskohan. Ja sitten nyt onkin helpot 3 kerrosta seuraavat. Eli seuraavan 3 kerroksen ajan teet jokaisen silmukkaan vain 1 kiinteän silmukan. Eli ei mitään lisäilyjä, pelkkää näin vaan 3 kerroksen ajan. Ja jos ajattelet tai luulet, että et pysy perillä montako kerrosta oot tehnyt, niin sä voit vaikka paperille merkitä aina tukkimiehen kirjanpidolla vaikka viivan, kun oot aina 1 kerroksen tehnyt, niin et mene ainakaan sekaas. Ja tätä 3 kerrosta. Nyt kun on tehty ne 3 kerrosta sitä yksinkertaista, eli jokaiseen laitettu vain 1 kiinteä silmukka, niin on tämän päällisosan viimeisen kerroksen vuoro. Ja nyt kavennetaan. Eli tehdään 3 normaalia kiinteitä silmukkaa. Eli laitetaan puikko läpi ja taas näitä kiinteitä 3, 1, 2 ja 3. Sitten kavennus tehdään tälleen, että laita puikko silmukan läpi ihan kun tekisit normaalisti kiinteän silmukan. Ota lanka puikolle ja vedä. Eli tee ihan kun tekisit normaalisti kiinteitä silmukkaa tähän asti, eli kunnes sulla on 2 näitä mitä nämä nyt on, lenksuja tässä koukulla, niin älä vielä teekään sitä, että vetäiset ne kummankin läpi, vaan laita koukku vielä seuraavankin silmukan läpi.
eli joka on tässä tapauksessa tämä. Ja ota taas lanka koukulle ja vedä läpi. Ja nyt sulla on 3 silmukkaa tässä koukulla. Ja sitten kierrä lanka koukulle ja vedä kaikkien 3 läpi. Ja nyt siitä tuli 2 silmukasta 1. Ja taas 3 kiinteitä. 1, 2, 3 ja samanlainen kavennus. Eli koukku silmukasta läpi tähän asti, kun tekisit normaalisti kiinteän silmukan, mutta älä vielä vedä sitä kummankin langan läpi tuota lankaa, vaan ota vielä seuraavasta silmukasta tämä lanka ja vedä läpi. Ja nyt on taas 3 lenksua puikolla, koukulla ja sitten ota lanka ja vedä kaikkien läpi. Ja tätä teet koko kerroksen loppuun. No niin, nyt kun se on tehty, niin tämä koko päällisosa on nyt valmis. Eli tästä näkyy, eli nyt me ollaan tehty tätä tökkää tähän asti. Sitten seuraavaksi tehdään tämä pohjaosa, mihin tulee nämä lonkerot. Sitten tehdään silmät ja sitten ne kiinnitetään toisiinsa ja sitten tämä on valmis. Eli mä tykkään jättää tähän aika pitkän tämän langan. Eli ota ihan reilusti vaikka joku metrikin tätä lankaa ja katkaise. Koska tällä sitten yhdistetään nuo puolikkaat toisiinsa. Sitten mä tykkään vielä tähän viimeiseksi tehdä kiinteän silmukan, eikö siis ton piilosilmukan, eli se on semmonen, että laita koukku seuraavaan silmukkaan. Tuo nyt vähän hämää tuossa tuo. Ota lanka koukulle, vedä koukku tämän läpi ja suoraan tämänkin läpi, eli kerralla kummankin läpi. Siinä on piilosilmukka. Sitten voit vaan kiskasta koko langan. Ainakin tuli nyt tarpeeksi pitkä. No. Ja tämän, jos teit tälleen kuten minä, eli käytit tätä alkuhäntälankaa kerrosten merkkaamiseen, niin se on nyt samalla päätelty siinä. Eli sen voi napsasta pois. Tai sitten, jos käytit eri väristä lankaa, ja niin sä voit nyt sen pujotella täältä irti, niin sit se ei enää ollenkaan. Näkyykö se nyt edes tässä? En mä edes tiedä. Hyvin näkyy miten se on. Sama tehdä tuolle. Onko se jossain tuossa? En tiedä. Mutta nyt me tehdään sitten tuo pohja ja lonkerot. Eli mä nyt skippaan vähän. Eli en jaksa kuvata niin pitkään ja muokata. Eli tee kerrokset 1-4, kuten tässäkin. Samalla lailla ne 4 kerrosta. No nyt on tehty se 4 kerrosta tätä. Se näyttää suunnilleen tältä. Sitten me tehdään ne lonkerot. Se tehdään ekana tekemällä noita ketjusilmukoita. Sen voi tehdä vähän, näitä on tosi helppo muokata oman maan mukaan. Tuossa ohjeessa nämä kaikki lonkerot olisi samanpituisia, mutta mä oon tehnyt silleen, että nämä reunalonkerot on vähän lyhyempiä kuin tässä keskellä, niin sitten se näyttää tältä. Tai sitten voi tehdä niin kuin tässä, että tekee ihan randomisesti, että ekana on pitkä, sitten lyhyt, sitten vähän pidempi ja tälleen vaihtelee nämä pituudet. Mun mielestä nämä on tälleen vähän eläväisimmän näköisiä kuin että jos kaikki on samanpituisia. Niin, eli ne lonkerot tehdään näin, kun oot tehnyt tämän 4 kerrosta, niin teet ketjusilmukoita. Eli ne on näitä, mitä aina ala-asteella tehtiin, niitä hiirehäntiä. Eli näin kun sulla on tämä, niin ota vaan tuo lanka koukulle ja vedä tästä läpi. Siinä oli 1. Eli lanka koukulle ja vedä läpi. Siinä on toinen. Lanka koukulle, vedä läpi. Lanka koukulle, vedä läpi. Lanka koukulle, vedä läpi. Tästä niin, että näitä on nyt 1, 2, 3, 4, 5. Niin yleensä, tai jos tämmöisen haluaa, niin teinköhän mä tuohon reunaan suunnilleen jotain 25-27 seuraavaan
34, 35. Sitten näihin kahteen keskimmäiseen, eli kolmanteen ja neljänteen teen sen 40. Ja sitten takaisin suunnilleen, että 37 ja 20. Tai jotain 35 ja 27 suunnilleen. Sitä voi ihan oman maan mukaan koitella, että mikä näyttää omasta mielestä kaikkein kivoimmalta. Eli nyt tee se haluamas määräntä silmukoita. Mä teen suunnilleen vaikka 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noin. Nyt mä tein niitä 26. Ja tässäkin näkee, että aina yksi silmukka on tämmönen V-muotoinen lenkki. Sitten me käännytään takaisinpäin ja tehdään jokaiseen näistä silmukan reunoista kiinteä silmukka. Mutta kuitenkin tämä viimeisin jätetään tekemättä ja hypätään sen yli. Eli tähän ei tehdä, vaan tähän laita koukku tuosta yhden reunan läpi ja tee siihen ihan normaali kiinteä silmukka. No ja nyt te tästä lähtien jokaiseen näistä. Tuosta näkyy, että tämä on käytetty, tämä on seuraava tuo lenksu. Jokaisen näistä lenksusta teet nyt kiinteän silmukan ihan normaalisti, kunnes oot takaisin tuolla alussa. Sitten se lähtee sitä itsestään kihartumaan. No niin, ja tästä nyt näkee, miten tää lähti kiertymään. Sitten vielä piti sanomani, että varmaan turvallisuussyistä on määrätty, että tämä lonkero saa olla maksimissaan 22 senttiä pitkä. Eli jos sulla on löysä käsiala tai käytät vähän pidempää tai paksumpaa lankaa, niin koita tehdä ekana vaikka se 40 silmuka, sitten sen lonkero. Sitten kun olet tehnyt sen lonkeron, niin mittaa se mittanauhalla. Ja jos se on yli 22 senttiä, niin puraa se ja tee vähän vähemmän niitä silmukoita, että se pituus on maksimissaan sen 22 senttiä. Sitten kun olet tehnyt sen loppuun asti, niin laita koukku tässä seuraavaan olevaan silmukkaan tässä pohjassa. Eli tuohon mä nyt olen tehnyt nämä. Niin tähän. Ja sitten taas tehdään se piilosilmukka. Eli koukku tuosta silmukan läpi, lanka koukulle, vedä lanka sitten kummankin näistä läpi. No, sitten se kääntyy tää työ tälleen päin. Näitä tehdään sitten 6. Ja sä tosiaan voit ihan itse päättää, että miten pitkiä sä näistä haluat, kunhan se ei ylitä sitä 22 senttiä, jos meinasit ne niille keskosille antaa. Omaan käyttöön voit tehdä vaikka puolimetriset ja suvittaa. Niin tosiaan mä tein tähän nyt sen 26 muistaakseni niitä ketjusilmukoita. Ja koska tässä mä jäädyin kokonaan, niin mun piti sanomaani, että tähän toiseen lonkeroon tein noin 33 ketjusilmukkaa, kolmanteen 40, neljänteen 40, viienteen taas se noin 33 ja kuuenteen 27. No niin, tähän taas nyt tulee 33 silmukkaa suunnilleen. Sitten taas tämä viimeisin jätetään huomiotta. Tähän toiseksi viimeisimpään tehdään taas ensimmäinen kiinteä silmukka. Ja sitten kaikkiin loppuihin kiinteä silmukka, kunnes ollaan taas tuolla alussa. No niin, nyt ollaan taas tehty tämä. Eli viimeinenkin ketjusilmukka on, sitä siihen on tehty tuo kiinteä silmukka. Sitten taas otat seuraavan ja teet siihen piilosilmukka. Mä en edes tiedä tuossa ohjeessa ja lue, että pitääkö tähän tehdä piilosilmukka vai mikä silmukka. Niin mä vaan yhdistäisin tuolla piilosilmukalla, koska yleensä se on varmaan semmonen, millä yhdistellään. Ja tosiaan kun mä en oo kauaa edes virkannut, tai mä joskus pienenä virkkasin muutamia töitä, sitten sen jälkeen pidin varmaan 10 vuotta taukoa. Ja sen jälkeen on vaan pari kukkasta anelmaisin tehnyt ja plus nämä 3 mustekalaa. Niin mä en oo mikään mestari tässä neuvomisessakaan. Eli anteeksi, jos olen hiukan epäselvä. Nyt näitä lonkerot on 2 ja vielä tee 4, kunnes niitä on 6.
Ja sitten edetään seuraavaan vaiheeseen eli silmiin. Mä nyt en usko, että mun tarvii enää kuvata, kun mä teen nämä loput lonkerot. Etteköhän te tästä osaa, että teette vaan haluamamme määrän noita ketjusilmukoita. Eli nyt vaikka se 40, kun on nämä keskilonkerot kyseessä. Sitten hyppäät yhden ketjusilmukan yli ja teet jokaiseen lopuista kiinteän silmukan. Ja sitten taas yhdistät seuraavaan tähän pohjaan tuolla piilosilmukalla, kunnes niitä on 6. Noin, niin helppo. No niin, nyt näitä lonkeroita on 6 tässä. Se ei tule koko tämä ympäri suunnilleen puolet tästä ympyrästä on sitten näitä lonkeroita, että YKK, ne piti vielä tarkistaa. Ja sitten vaan se piilosilmukka. Noin. Sitten langan voi katkaista. Vetää läpi. Noin, tulipas se rumaa, jo hän purkautui. Tässä siinä tapahtuu. Noin. Ja sitten otetaan tämä parsinneula. Vai mikäs tämä nyt onkaan? Joku neula kuitenkin. Noin. Otetaan tämä lanka. Pujotetaan se neulaan läpi ja päätellään tämä lanka tähän työhön, ettei se sitten lähde purkautumaan. Niin jotenkin vaan. Esimerkiksi mä teen ekana tälleen solmun. Saako tuosta mitään selvää, kun se on niin sama väri? Eli tää on se, mikä tulee sen työn sisälle, se puoli. Ja tää tulee sinne ulos. Eli tänne sisäpuolelle päätellään, ettei se näy ulospäin. Sitten esimerkiksi otan vaan täältä joku tämmönen silmukka. Työnnä tää parsinneula tästä läpi. Noin. Sitten teet tämmönen, miten se on? Hirmu sekava tuo lanka. Sitten vaan laita se tästä läpi. Siihen tulee tämmönen solmu. Tälle langalle on tosiaan tapahtunut jotain. Onko tämmönen säie on irronnut. Sitten vaan vähän vielä pujottele tätä lankaa tänne työn sekaan varomatta kuitenkin, tai siis varoen, että se ei tule näkyviin tuolta toiselta puolelta. Vähän tuolle eteenpäin, sitten vaikka käännyt takaisin. Työnnä tuonne taas. Noin. Normaalisti mä en näe hyvin päättelis, mutta kerta kun tää tulee semmoiselle keskoselle, niin ihan turvallisuuden takia pitää hyvin päätellä, ettei sitten lähde purkautumaan ja se keskonen sitten vaikka syö näitä, tukeudu näihin lankoihin. Sitten tämä voidaan katkaista tuosta vaan noin. Tämä on se alkuhäntälanka. Tää on jo oikeastaan päätelty. Kun mä käytin sitä tänään kierrosmerkkinä, niin se on tuonne väliin melko hyvin jo päätelty, mutta mä kuitenkin teen kuitenkin solmun ja vähän tänne sekaan työntelen tätä, että ainakaan ei lähde purkautumaan sitten. Noin. Sekin voidaan katkaista. Ja sitten puuttuukin enää vain silmät. No niin, nyt me tehdään tämä silmä. Tämäkin on ihan yksinkertainen. Tämä on itse asiassa sama homma kuin tämän päälain tämän tekemisen 2 ensimmäistä kerrosta, mutta tässä vaan tehdään ensimmäinen kerros mustalla, sitten vaihdetaan väriä valkoiseksi. Eli tääkin on jo tuttu juttu. Eli otat tää musta lanka, teet tämä alkujuttu, eli tässä on tää hännänpää, kierrä etusormen ympäri, näin.
Sitten tähän muodostuneeseen sormen ympäri olevaan lenkkiin tee, että työnnät puikon tuon langan alta. Ota kerältä tuleva lanka. Ota se tähän koukun ympärille, vedä läpi. Ja ota uudestaan koukun ympärille, vedä läpi. Tässä on taas tämä aloitusjuttu. Sitten teet tähän niitä 6 kiinteitä silmukoita. Eli läpi. Läpi näin. Lanka koukulle. Koukku läpi. Siinä on taas ne 2 renksua ja sitten kummankin läpi. Eli ympyrän läpi, lanka koukulle, läpi, 2 silmukkaa lanka koukulle, läpi. Ja näitä 6 taas. Siinä on 2. Sitten taas kiristetään noin. Sitten tehdään sille, että siihen ensimmäiseen silmukkaan, tässä tapauksessa täällä, työnnetään koukku. Tämä näkyy vähän huonosti, kun on tumma lanka, mutta siis samalla lailla kun aloittaa sitten sen seuraavan kerroksen, niin teet tähän tämä piilosilmukka, eli työnnä koukku tuon silmukan läpi, ota lanka koukulle ja vedä kerralla kummankin koukulla olevan silmukan läpi. Noin. Sitten voit katkaista langan, kiskasta tämän tälle näin. Sitten otat työhön valkoinen lanka. Näin. Sitten mä tykkään tehdä tälleen, että ihanpa sama minkä tahansa silmukan otatkaan tästä mustasta ympyrästä, niillä kierroksilla aloituskohdilla ei nyt väliä. Työnnän vaan tämä puikko tästä läpi. Ota valkoinen lanka koukulle. Ja vedä tää lanka tälleen kokonaan läpi. Sitten tähän tee solmu. Mä tykkään tehdä näin, niin sitten ei tarvitse päätellä. Ja pysyy ainakin hyvin kiinni. Noin. Sitten tätä solmukohta. Näin. Työnnä puikko samaan silmukkaan, mistä otit sen, tai mihin teit sen solmun. Ota lanka puikolle. Kiska sen läpi. Mitenkä se meni noin? Niin. Noin. Ja sitten vaan teet normaalisti jokaiseen silmukkaan sen 2 kiinteitä silmukkaa, eli teet lisäykset jokaisella silmukalla. Sitten kun sulla on se 12 silmukkaa tehtynä, eli tämä ympyrä, niin sitten se silmä on valmis. Eli tuohon seuraavaan silmukkaan, älä tuohon samaan mistä nyt teet, vaan siitä seuraavaan. Tee kiinteitä silmukoita 2. 1. Toinen. Sitten taas siirryt. Teet 2 kiinteitä silmukkaa. Sitten muista tehdä, että kun tässähän mihin sä teet tuon solmun, ei ole vielä yhtäkään kiinteitä silmukkaa, eli siihenkin muista tehdä se 2. Näin. Sitten suljet taas piilosilmukalla, eli tähän ensimmäiseen silmukkaan. Teet tämä, eli työnnä lanka tuosta läpi. Ota lanka koukulle ja vedä kerralla kummankin puikolla olevan silmukan läpi. Sitten toiseen silmään pitää jättää tämä valkoinen lanka tälleen pitkäksi. Eli ota taas pitkä pätkä tätä lankaa, koska sillä sitten ommellaan nämä silmät tähän vartaloon kiinni. Nämä muut voi olla lyhyempiä. Sitten taas vaan kiskasen läpi. Ainakin taas teen tarpeeksi pitkä, ehkä 2 kertaa liian pitkä. Sitten tää on tässä reunalla. Niin mä tykkään tehdä silleen, että työnnän vaan tämän puikon jostain vaikka tuosta läpi. Eli vaikka jostain tuosta läpi, ei se ole niin tarkka. Ja vedä se silmukka tänne takapuolelle. Lyönnipäs vähän tuota. Noin. Sitten silmät on valmiit. Ja nyt loppusuoralla ollaan jo. Eli
kiinnitetään tää silmä tähän päähän. Eli ota parsinneulaan tämä lanka. Asettele silmä tässä työssä suunnilleen mihin sä haluat. Haluan vaikka tuohon noin. Sitten katso mistä kohti tää lanka täältä lähtee. Työnnä se on suunnilleen tästä lähtee tää lanka. Niin suunnilleen siitä kohtaa työnnät tää parsinneula tästä työstä läpi. Ota se vastaan tältä toiselta puolelta. Näin. Teet tää kaikille näille langoille. Tässä silmässä on vain näitä lyhyitä lankoja, että laita se, missä on se yksi pitkä lanka tuohon ompeluun. Niin kiinni tässä sitten toisena silmänä vasta, että ekana tämän. Sitten kun kaikki nämä on pujoteltu työn nurjille puolelle, niin ihan helpointa on vaan, kun otat nämä langat ja teet näihin monta umpisolmua. Niin tää sitten tuo vähän ekstra turvallisuutta, ettei nämä silmät irtoa. Nämä kannattaa tosi huolellisesti kiinnittää, jos se vauva sitten repii tai imeskelee näitä, niin sitten ei irtoa ja ei sitten se vauva tukehdu. Eli monta umpparia vaan. Ja sitten näihin tehdään vielä semmonen, olisiko tuplavarmistus, että se sitten ommellaan nuo silmät tuolla pitkällä langalla reunoistaan vielä kiinni, ettei varmasti irtoa. Noin, nyt kun näitä umpisolmuja on tehty herrates kuinka monta, niin nämä langanpätkät voi napsasta poikki. Siinä se nyt on summittaisella paikallaan tuo silmä. Löytyy se vähän alas, sitä voi vielä kuitenkin liikutella. Sitten tälle tehdään sama homma tälle toiselle silmälle, paitsi tätä pitkää ompelulankaa älä laita tuonne nurjalle puolelle. Tässä tapauksessa siis vaan nämä 3 lankaa tänne taakse ja solmin ne keskenään. No niin, nyt on kaikki muut langat, paitsi tämä pitkä valkoinen, viety tänne nurjalle ja laitettu monella umpisolmulla kiinni. Sitten tämä silmä vielä ommellaan reunoista kiinni tähän työhön. Eli otetaan täältä, näitä reunasilmukoita ei kannata varmaan ottaa, luulisin. En tiedä, mä en oikeastaan ennen tälleen tehnytkään. Nyt mä oon vähän itse soveltanut. Täältä vaikuu tämmönen. Työnnä tää neula tuosta läpi. Vedän näin. Sitten suunnilleen samasta kohtaa tästä työstä tänne nurjalle puolelle. Näin. Sitten vaan etene tälle. Olisiko pisto kerrallaan? Että näkyykö? Etit suunnilleen seuraavan kohdan. Työnnät läpi. Ota taas tästä. Näkyykö? Noin. Tästä taas. Joku silmukka. Hyvin reunasta. Vedä läpi. Ja laita varmaan tuosta samasta kannattaa laittaa, mistä otit kiinni. Se lanka takaisin, niin se oikein kovasti menee. Tai siis tiukasti kiinni tuota työtä vasten. Nyt ei oikein puhumista ole mitään, kun yritän yhtä aikaa katsoa tätä työtä, kameraa ja puhua, eikä mun miehen putkiaivot oikein kykene niin monimutkaiseen toimintaan. Eli näin vaan. Ekana tämä toinen silmä. Tuosta taas näkee. Eli läpi. Tuolta reiistä. Näin. Ota tästä työn reunasta jonkun silmukan. Ei ihan noita reunimmaisia. Lanka läpi. Ja sitten samasta mistä tulitkin, niin menet takaisin, niin se menee oikein tiukasti. Sitten kokonaan ympäri. Näin, tänne asti. Sitten teet vähän niin kuin kahdeksikko, että tästä näin, näin, näin. Sitten kun ne on kunnolla laitettu, niin sitten päätellään tuonne taakse. No niin, nyt silmät on tiukasti ommeltu kiinni. Niitä kannattaa vielä yrittää repiä ja nykiä. Katsoa, että ne on varmasti kiinni. Sitten vaan taas tänne nurjalle. Teet kaiken maailman solmuja ja
pujottelee tätä lankaa tänne nurjalle puolelle niin hyvin kuin vaan pystyt, että se ei lähde purkautumaan. Tosiaan yleensä nyt ei niitä tarvi kuin ihan muutamia silmukoita tai muutamia silmukoiden läpi pujotella, mutta nyt kannattaa olla ekstra varovainen, ettei sitten se vauva saa näitä irti. Saa olla aikamoinen supervauva, jos nämä silmät irrottaa. Noin. Sitten katkaistaan lanka. Ja enää jäljellä on vaan pohjaompeliminen kiinni ja työn täyttäminen. Eli nyt tämä pitkä lanka, mikä tuossa on, pujotetaan tähän neulaan. Näin. Otetaan tää pohjallinen pohja, missä nyt on nämä lonkerot. Katsotaan, että se on oikein päin. Eli tää on tää siistimpi puoli, tänne puolelle ollaan päätelty. Tämä päätelty puoli tulee niin tänne sisäpuolelle. Sitten tässä on tää silmien keskikohta. Niin katso, että silmien keskikohtaan tulee tää lonkeroiden keskikohta. Eli niin kuin tuossa on 3 lonkeroa nyt vasemmalla ja 3 oikealla. Laitan ne vastakkain. Sitten vaan tälle, että tästäkään en tiedä, että onko tästä jotain oikeaa tekniikkaa olemassa. En ole lukenut, mutta mä oon havainnut, että tää vaan toimii, niin mä oon tällä tavalla tehnyt. Eli ota tää reunimmainen silmukka, tää uloimareuna. Ja sitten tästä pohjasta joku vastaava silmukka suunnilleen samasta kohti. Vedän läpi. Sitten seuraava taas tuosta ja jostain täältä. Pujottele, että nämä sitten yhdistyy osaset toisissa kiinni. Tästä jää semmonen pieni sauma näkyviin. Varmaan olemassa tekniikoita, millä ei jäisi. Mutta mä en ole vaan saanut aikaiseksi katsottua, niin jos haluatte vähän näkymättömän sauman, niin semmonenkin ohje varmaan löytyy. Ja jos joku tietää, niin voitte vaikka linkata ohjeen kommentteihin. Noin. Tälleen teet. Noin vähän aikaa. Mistäs tuolta vaikka? Näkyykö siinä? Eli näitä reunasilmukoita kiinnität yhteen. Mä otan tästä tämän uloimman reunasilmukan, niin silloin sitä ehkä tulee vähän huomaamattomampi kuin jos ottaisi tuon työn sisällä niin kuin olevan silmukan reuna. Tää lonkeroiden kohta on vähän vaikeampi. Mutta sitten tässä taas näkyy kun helpottuu, että nämä vaan tälle asettuu limittäin. Sitten otat ulkosilmukan ja ulkosilmukan ja ompelit. Sitten ennen kuin olet kokonaan sen täyttänyt, eikö siis ompellut kiinni, niin laitat tämän täytteen sisälle ja sitten se onkin valmis. Oikein reilusti. Tää mun täyte taisi olla, en tiedä onko tää jotain tiettyä askarteluun tarkoitettua, tai sitten tää taisi olla semmoisen hienon tyynyn mukana, johon pystyy itse lisäämään täytettä halutessaan. Tää ei ole kuitenkaan koskaan ollut siellä tyynyn sisällä, eli ihan puhdasta ja käyttämätöntä. Ja nyt teet tuo loppuun asti, eli reuna, ulkoreuna silmukasta, toinen ulkoreuna silmukasta. Niin siihen jää tuommoinen liitos. Ei se nyt kovin näkyvä ole, mutta kyllä sen sitä erottaa. No niin, nyt kun se on kokonaan ommeltu. Taas huomasin, että en oikein kunnolla keskittänyt tuota. Että se keskikohta on nyt tämän toisen silmän keskikohdalla. Nämä nyt ei ole ihan tasassa nämä lonkerot. Eli taas, että tehkää niin kuin minä sanon, älkääkä niin kuin minä teen. Sitten tääkin langanpätkä päätellään. Teen tänne solmun tai pari.
Ei haittaa, vaikka jää vähän näkyviin täällä pohjapuolella. Ja sitten pujottelen sitä tuon työn alle. Ees taas vähän matkaa. Noin. Sitten vaan lanka poikki. Ja lonkeroeläin on valmis. Kannattaa vielä ottaa sitten itse selvää paikalliselta sairaalalta vaikka, että pitääkö teidän itse puhdistaa tämä esimerkiksi pyykkikoneessa vai desinfioiko ne nää itse ja viedä sinne keskosille turvaa tuomaan. Tuommoinen siis teo. Ihan kivan näköinen otus.